Kaarinalainen Urabasket aloittaa toisen perättäisen korisliigakautensa ensi viikolla. Harjoituskaudella oleva joukkue ei ole vielä täydessä iskussa, mutta päävalmentaja Kristian Palotiellä löytyy vastaukset ennen kauden alkua. Keskeneräiseltä. Kyllähän meidän toteuttaminen hyökkäyspäässä ja puolustuspäässä, meillä on 5 yhteistä harjoitustapahtumaa takana, niin siinä on ihan syy, miksi se tuolta näyttää, mutta toivottavasti jokainen harjoituspeli ja siitä vähän videon katsominen ja treenitapahtuma, niin sitten sitä kohentaa, mutta mä luulen, että ei olla ainoita, jotka on tässä tilanteessa, että nyt toivottavasti saadaan vaan sairastuvalta olevat kundit mahdollisimman nopeasti takaisin, niin kyllä tästä ihan hyvä tulee vielä. Viime kaudella kaarinalaiset joutuivat taistelemaan pääsarjapaikasta Paisosin kanssa. Vaikka korisliigapaikka säilyykin, niin silti on vielä parannettavaa tulevalla kaudella. Mulla isoin asia on nyt se, että ryhmä nauttii keskenään olosta niin paljon, että tässä on todella kollektiivinen meininki jo nyt. Ja 5. harjoitustapahtumassa me kuitenkin ollaan aika pitkälle jo päästy. Hirveä määrä duunia, mutta etenkin tavallaan tuon ammattimaisuuden puolella, niin tämän ryhmän kanssa niin ollaan ihan toisella tasolla. Ihan varmasti, ja ainakin toistaiseksi myöskin nämä meidän Pohjois-Amerikan vahvistukset näyttää oikein kivolta. Toki jokaisella heilläkin on asioita, mitä heillä on opittavaa, ja vähän eri roolissa joutuu olemaan kuin aikaisemmin, mutta mä luulen, että tämä ryhmän kollektiivisuus on nyt ehkä se avainasia. Joukkueen kapteeni Eero Salberg kertoo vielä lopuksi, että millainen joukkue heillä on tällä hetkellä kasassa. Meillä on aika vauhdikas joukkue ainakin. Se on niinku sellainen, että kyllä tässä, jos jotain positiivista näistä matseista pitää hakea, niin nyt näkee jo, että kyllä me yritetään aika niinku kovaa vauhtia juosta kenttää sen jälkeen, kun me saadaan pallo. Sitten meillä on tosi mukava joukkue. Me ollaan tosi nopeasti tultu aika hyvin toimeen keskenään ja se toivottavasti näkyy sitten semmoisena aika iloisena koriksena myös.